tää oli aika surullinen jäätelö. Tän koostumus oli ihan hileinen ja vetinen, mansikka ei maistunut ollenkaan, eikä me haluttu edes syödä tätä loppuun. Koska kyseessä oli kuitenkin jäätelö, josta mä halusin tykätä esimerkiksi sen paikallisuuden takia, niin oli tää aika surullinen yllätys. Koostumus tosiaan ei ole kiva. Tää on melkein kuin huono sorbetti. Tää ei ole edes makea ja jäätelöä syödessä kuitenkin odottaa makeutta. Tästä ei tule kuin paha mieli. 1/10, syö, mutta ei ole nautinnollista. Tää on myös hyvin kallista. 2/10. Voisi se huonompikin olla, mutta ei tosiaan, ei kyllä mene jatkoa.